Hyvää itsenäispäivän iltaa, Pate Mustajärvi. Kiitos. Milläs mielellä lähdet juhlimaan itsenäisyyttä tänne Tampere-taloon? Juhlamielellä tietysti. Hieno talo. Olet ollut aikaisemminkin itsenäispäivän juhlissa, mutta et tietenkään Tampereella. Onko tämä erityinen juttu, kun se on nyt täällä kotikaupungissa? No totta kai. Tämä on aivan loistava. Erittäin hieno. Mitä odotat eniten illalta? No niitä näkee ihmisiä ja pidetään hyvät bileet. Mitä itsenäisyys merkitsee sinulle? Ihan kaikkea. Ihan, en mä tiedä, vaikea sanoin kuvaamaton juttu. Hienoa asua tämmössä maassa. Oikein mukavaa iltaa teille. Kiitos paljon. Saatko kysyä vielä yhden kysymyksen?